No niin, ja tervetuloa tänne Starlet 2. Hartosta Swarmi hienoon lisälevymaailmaan. Joo, tällä kertaa pelataan Suit Messenger. Viime kerralla pelattiin se, mikä se olikaan, en muista. Mikä sen nimi oli? Katsotaan tuota. Oliko se Harvest of Screams tai joku vastaava? Joo, siinä piti niillä, tai tuohon ne, jutskat sieltä mestolta, ja mä kokeilin sen uudestaan sitten, kun pelasin sen viime kerran. Eli off-kameralla testailin niitä beinejä, ja niinhän se onnistui erittäin hyvin. Kun 12 minuuttia meni, että sain tuhottua ne kaikki kolme tornia. On sen nopeamminkin saanut tehty, mutta hei, whatever. Joo, tällä kertaa lähdetään tosiaan Suit Messengeria pelaamaan. Katsotaan täältä nää Kerriganin abilityt, mitä lähdetään hakemaan. Ja tässä pitäisi noita protossien sutleja tuhoa ja estää niitä varppaamasta. Ja siihen me voitaisiin ottaa toi Kinetic Blasti. Se on ihan jees. Siinä saa hyvin damakea niihin. Niin. Ja sitten toi Cruising Grip, joka on ihan jees. Siinä saattaa tunnattua ne 3 sekunniksi. Nää muut ei hirveesti no toi chain reaction on ihan jees, mutta se nyt ei tässä tehtävässä hirveesti auta meitä. Ja toi psionic shift, se on kans toi ei hirveesti noihin lentäviin auta, kun se vaan liippailee siinä maan päällä. Vissiinkin. Eli katsotaan toi crushing grip ja tälleen. Sitten on toi automated extractors, koska muita ei hirveesti tarvita. Muuta turhii. Sitten on otetaan toi villimutaatio, se on ihan jees. Voi pistää hydrille sitten vähän lisää lifea, attack speedi 10 sekunniksi. Sitten mietin, että tarvitaanko me kaasua. Tässä kyllä tulisi lisää attack speedia creepillä. Se olisi ihan jees. Sitten kun vielä pistää ton villin mutaation, niin homma rupeaa toimii. Hitto, pitäis katsoa se. Joo, otetaan se. Mennään noilla. Sitten katsotaan tuot armystä, mitä vielä tehdään. No me ei hirveästi lingejä vissiin käytetä. Mutta otetaan kumminkin raptorit. Beinitkin voidaan ottaa. Mikäs se olisi Yeah. Otetaan tuo ja otetaan noin hunterit. Ne on ihan kivoja. No roadsia ei varmaan hirveästi käytetä. Siellä on tunnelin glovesit kumminkin valittuna. Mutaliskit. No toi regeneriattori on hyvä. Ja sitten Swarmille toi Purovi. Me ei kyllä hirveästi niitä käytetä. Käytetään näitä hydraliskeja. Mut hei, mennään eteenpäin. Start mission. Ei mitään niitä sen enempää. Joo. Katsotaan miten käy. Pitäis yksikään sutle ei saa lähteä varppaamaan ollenkaan niihin portaaleihin. Sitten oli, että 2 neksusta pitäis tuhoa. Niissä saisi puuttuvat achievementit tästäkin tehtävästä. Mä kyllä vähän luulen, että ei saada. Mutta sen vain aika näyttää. Nonni. Johan lataa taas. Ei haittaa. Noin. Jokohan päästäs? Ihan just päästään. Hirveet lataudut. Noni, nyt mennään. The Protoss are preparing shuttles for launch. Niina. A warp conduit. I sense millions of Protoss minds on the other side. Shakuris! Single shuttle passes through, they can alert Shakuris to our presence. Should we destroy it then? Kyllä. No, they would detect that.
Our only choice is to stop their shuttles from reaching the conduit. Onni. Nefasha's hydrolisks. Abathur, assimilate their essence into the swarm. Hydrolisk reconstituted can morph from lava. Kylläpä tuohon helposti tuo ensimmäinen noista. Loput on semmoiset, että saa kuin 100 vuotta ampua niitä. Tehdään sitä osta saman tien vähän kaasua lisää. Muutama noita mä pistän, mutta... Joo. Pistääs toi tonne tollanen. Mä F2. Valitsee koko jengi. Joo. Pistääs kriippi eteenpäin. Tonne noin. Ota tuota päivityksiin. Tässä on heti muistaakseni jossain vieressä uusi base, niin se kannattaa käydä hakea. Käydä se mä tutkin. En edes lähde. No ei se tuu vielä, sä et kertoittaa. Muistaakseni täällä oli. Kyllä mä lähti. Kyllä lähti. Hirveellä sykkällä. Mä lähden mun päälle. Oh no. Hehehe. Sinne kupsati. No kyllähän sitä aika nopeasti tulee sieltä. Missä sanoit vähän lähemmäksi? Eikö tohon aika? Toi kans tohon. No. Oho. Tehdään vähän hydraa lisää. Oliko tää vihollisia? Tää taisi olla jotain jengiä tässä, jos sä lähdet. Noho, se tyssäätiin. Tuu lukee tänne. Mulla on sellainen ylläri. Piu. Yle. Missäs villii mutaatio? Joku yks tommonen, mutta eihän, että... Joo, tää on erittäin hyvä krussin grippi. Onpa nää hitaita nää jörkit. Oh, Overlord ei tarvita. Nää aina unohtuu. Joo, kärs katto nyt se base tosta no. Oliko tässä kentässä? En kyllä muista. Tässä kyllä on jossain toisessa kentässä. No se nähdään kohta. Oliko se tässä? Olis tässä, joo. Hui helvetin persä. Hui hita. Älä tuu. Sinäkin oot se hiljaa. Joo. Very cool. Ei saa tulla hei kimppu. Hirveitä miehiä. RL tohon noin. Likku. Joo, aika runkkareet tuli sieltä tuhoamaan juttuja. Ihan reilu. Nää meet helvettiin. Olipa reilu taas. Mitä näköjään tähän lisään on? Mikäs oli bua? Bua! Bea! Mikäs tuolla? Ai niin, nää piti tuohon. Aivan. Kolkki, nelkki, SDDDD, 3DDDD, ei mitään jengiä tarvita. Kärräs tuohon toitot. Mitä se teki? Niin. The Protoss launched another shuttle. This one is accompanied by a fighter as well. Oh fuck, väärä nukko meni toi. Sieltä tullaan. Vähän sattuu nytten. Menehän sinäkin siitä. Joo, kyllä me tää kerätään ennen kuin toi tulee. Tähän muutama hydrodot. Ai niin vitsi. Ei kun noin ei ollut mitään, aivan. Mä katsoin, että siellä on jengi. Tuokkaan tää. Noni, vähän vahtii. Kiitti. Noista sanot leveleitä. Liku. Oho, ja Overlordi. Mikäs siellä on joku erkki? Tulukee.
Make your peace. I am the swarm. No, se Rhodes tuo sieltä, helvetti. Yes. Ei tähän mitään noita vastaan. Hei, mitä hitto? Noin. Oh yeah. Checkpoint reached. Lähetään sanoa, että Rhodes menee tonnekin hanuriin. Hui, mitä se tekee? Miksi tuolla on yksinä Hydra? En tiedä. All alone. Hei, miksi et hyökkää? Hyökkätkää nyt kimppuun, herra jumala. Taas lisää tollaista. Mulla oli massi ihan sikana. Oh shit. Oh-oh. Jännittää. Tulee täältä näin. Noin pärjää vissiin tuolla noin. Bye bye. Kyllä. Mennään tää... Käymään täällä jossa. Käydään tuolla. Tämä on Hydra ja Overlordin näköjään taas. Voitais sitä tota... Yks Hatcher lisää. Ja vähän kaavereita kaivamaan. Mitä hito? BH. Pitäisikö se Queenei? Tää Queenei kohta. Olikohan tää hullu jukka? En tiedä. Onkin yks Hydra. Tää tässä olla jotain hullu. Ai niin, täällä on voidi. Onko mitä oli? Ouch. Sattuu muuta helvetistä. No siellä on yksi. Taisi tuot tonne eka. Itkona te pysy tuohon, joten ne tulee eka. Mennään tänne. Joo joo. Tehdään tommonen muutama noita overlordeja tossa. Nui. Jäädä tähän kämppiin. Mitä se tuli? Void Raider. Yksi tommonen. Oh! Jumala, täällä on paljon jengiä. Oh shit. Sieltähän tultiin. Ei haittaa. Moi shao, siellä, niin. Saatiin mun queenia, saatiin. Pistäis toi yksi tuot vielä tuohon kolmoseen. Noin, vettä, tolleen noin. Pistää sinne tollasta noin. Doddi, nyt käydään tuo. Siellä on se Templar tai joku vastaava, joka tykittääkö ikävästi turpaa. Joo, pistäis tota... tonne vähän lisää noita. Sinä voisit pistää creepia tohon noin. Oliko tää lisää? Joo. Pistää tonnekin creepia. Ai niin, pitäis niitä... Niitä niin tuho. Ai hitto, täällä on örkkä. Tuo taas toitosta. Noin. Mitäs? Pitäisikö tää hirveä kanssa Jerklinia käydä kattoa vähän mestoa? Joo, tää. Eiku Bane vois tää. Bane takia jäs. Ai fuck, toi ei oo yhtään kiva. Tuo sattuu niin hitosti toi stormi. Joo, Rhodes lähtee helvettiin. Ah. Missä Rhodes menee tuossa? Mistäs ne tullaan? Yes. Oh no! Mitä ne tekee? Ah, siellä oli. Juu. Se mennään vaikka tänne näin. Se kyllä taas seuraava tulla tota... tonne toi... juttu. Ottais vähän... armori. Tonne taas tulla seuraava.
Eiku niin, nyt on kaksi. Eihän, että... Retribution will be mine. Note. Tehdään tota Baneinesti. Käydään etsiä vähän tätä... Tota. Ette mene muuten sieltä. Voi sanottaa, että saa tämmöstä. Nää valitsee aina vähän ihme reittejä väliä. Ei saada tonne. Joo, creepia kannattaa levittää. Nyt voi tulla ihan kiire. Ei liikkukaan vähän nopeammin, kiitos. Tonne. Oh, fuck. Menkää tätä kautta kiitti. Pitää pistää toi... No niin, sieltä me entiin kivasti. Oh, fuck, siellä on tommonen. Myö ensin niin paha ollutkaan. Kuuntelma tonne, niin kaikki on hyviä. Käydään tuolla. Sieltä me taas päätti mennä. Oikeesti. Oh no. Oh no. Terve. Mihin ne menne? Tulkaa tänne. Tulkaa tänne. Mulla on teille ylläri. Hirveen nopeasti mennä. Nuhui. Käräs tuohon noin tuot. Tykkää yhtä, kun tossa tullut jengiä. Joo, BN vaan. Saatiinko kaikista? Saatiin. Tappakas. Se kans. Noin. Sitten saadaan tota... Creepy tänne. Jou, jätetäs noin tohon noin ottaa nää peinit. Mistähän tota löydettäis Nexus? Varmaan täältä sitä. Eiks pääse tos mukaan? No ei pääse. En mä haluskaan sit. Liikutaan tänne nää. Käydä etsiä niitä Nexus. Mennäänkö tappako niin? Tossa. Attack! No ja sit vaan tuikataan perskelässä niin paljon turpaa, että sattuu. Tuhoutuko se? Tuhoutu. Tarvitaan toinen vielä. Siellä menee. One survivor. Oh yeah. On taas vähän lisää. Retribution. Protoss are launching two sets of shuttles. Se on kiva. Tenacious bastards. Joo, sieltä ja sieltä. Paras mun massi. Mulla on ihan sikana massi. Tästä tonne ihan helvetisti. Beata. Noin, ne varmaan riittää. Sitten on noin. Tää vähän hydraa. Noin menee taas kakkoseen, pistetään ne tuonne noin. Tänne sit eetä. Joku beinei. Seuraava uhrimme on jossain. Missähän se voi olla? En tiiä. Ton kyllä, toi pitää käydä tuhota. Paitsi ei sitä pakko. Ykkönen, mennä tänne. Hello. We are without limit. Bring it on. B-tä ja G-tä ja A-tä, noin. Sinne meni. Tulukehan tänne. Hei, mennään himas. Hei vai. Sitten mennään tonne noin. Hirveä sykkä. Onneksi täällä on jonkun verran näitä. Pitää vaan fokusaa toi kaikki. Attack toi. Attack toi. Attack toi. Tuotkaa se. Tuotkaa se! Yes! Ei mitään hätää. Hyvin kärkes. Tässä lisää Zerglini. Oh no. Vähänkö se kuolee sinne varmaan sit. Viedä noin ton... Creepy tänne. Missäs ois meitä tota... Hitto. Pitäis mä lähteä scouttaa Overlorde? Onko niin hitaat, ettei mitään järkeä? No scoutataan Bane. Tähän lisää Bane. Ai sieltä tuli lisää Zerglini. Aika jees. Hirveä kasa Bane. Oh shit, mikä sieltä tuli? Joku voidi. Missä ois?
Hei, tuolla. Joo, tonne. Siellä. Kakkonen. Mennään. Käydä se ykkösen tää. Okei. Kakkosel tänne. Tota, missä oli? Täällä se, tänne. Move! Liikkuu. Täällä on ihan selkeä. Tossa noin. Toi kyllä vähän sattuu toi tota... Ei mikä. Yes, siitä tuli yksi achievement. Sitten voidaan The Overlordi muutama tosta noja. Sitten voidaan keskittyä noihin sutleihin. The Protoss have launched more shuttles. Monta? One shuttle through the conduit and you will mä kuulin, että 4. Tää ei ihan ollutkaan. 4 olisi voinut vähän ikävä olla. No tuolla on tuo yksi vielä. Siitä ei kyllä tota sanonut mitään achievementtiä. Siitä saivat tota... mineraalilopu. No ihan, että... Niin siitä sai tommosen... Levelin Gärgenille vaan. No tulkahan tänne. Tulukee tänne. Pistetään tänne vähän... Tommosta. Mitä hitto? Tota noin. Tuotko se? Kivasti tulee molemmat sit samassa kohtaa. Tos vähän ikävästi tätä juttu vaan. Miksikään tota... Ei pysähtynyt äsken. Päätisin muuten ohi varmaan. Joo, heippa. Oh yeah. Äkkiä tänne. No, kans pitää tuhonna. Nyt mennään karku äkkiä. Sieltä tulee hirveä jengi taas. Otas toi. No, ihan ikävä toi. Kolossus. Mutta ei saa haittaa. Se meni sinne. Jäädä tähän näin. Stop. Joo, voitais tähän vähän lisää noita keräjiä. Drone. Mitä hitto? 3S. Joo, mihinkäs nää vie? Drone sai minkä? Ne vois mennä tänne näin. Alkaa aika hyvin tota... Kerätty noin. Kaikki kammat, kaikki on. Käydäs täällä näin pistämään kriippiä eteenpäin. Hei, mitä hittoa? Kaasukin on lopussa. Mitäs lisää? What? Se on loppunut. No ilman, koska se on kaasu loppu. Joo. Ei haittaa. Onneksi meillä on jengi vielä. The Protoss have launched more shuttles. Oh-oh, mistä ne tulloo? En tiiä. Käydä vähän tossa tervehtiä. Okei. Okay. Tossa ei oo mitään hätää täällä, kun tää on niin paljon noita judansseja. Mennähän tonne. Make your peace. Oh, täällä on joku örkki. Your queen listens. On vähän ikävä, kun tuohon meni energia. Missä se oli se kriipi tossa? Se tulee tosta noin. Oh, siellä on aika paljon kaikkea. Pistäis noin kakkosen. Tulukee tänne. Mulla on tälle ylläri. Fokus ei siihen, niin kiitos, ja nyt mennään hemmettiin. Sinä lähdet pois, hei. Siinä on ikävä voidi. Tuotkaa voidi. Sit liikkuu. Tää voi olla vähän jännä. Attack. Sutle! Et varpaa mua jäässä ilmeisesti. Oli niin lähellä taas.
No ei se haittaa. Joo, sieltä tulee vähän juttua taas päällä. Ei se haittaa. Hitsin pitsi. Pääs varppaamaan. Vähän ikävä. Tuosko mun creep-tuumori? Oo joo. Kreilu jengi. Okei, sieltä tulee vielä yksi veivi. Siihen loppu. Minkään tänne. Oh fuck, tuolla oli niinku kolme. Ai niin, sieltä on motorshippi. Hehe. Mihinkö ne tuli? Ainakin tänne näin. Joo. Vähän ikävä. Kerkeskö nää tonne noin? All forces defend the central conduit. Tear their ships from the sky. Älkää tulko kimppu. No ikävä. Sinä voisit mennä tohon. Ei kun pysy siellä vaan. Joo, hyvä. Menkää te tänne. Noin. Te menette tonne paikka. Ei vitsi, tänne näin. Ihan väärään paikka nääkin meni. Ette mene sinne. Attack! Attack! Haha! Fakkinakki! Siinä on motorsippi. Mutta tossa on meidän tommonen. Se tuotu sinne. Sitten mennään tänne. Se kyllä kerkee vähän varppailemaan taas. Ei haittaa. Joo. Sillä. Se meni siinä. You've done it, my queen. The Protoss threat is removed. Nothing is done until they are all dead. No saatiin ainakin yksi lisää nyt. Achievement. Tämä näin, missä piti noin neksukset tuhoa. Toi nyt on vähän ikävä. Mutta ei se haittaa. Ja yksi tommonen levelikin jäi sinne, mutta ei sekään haittaa. Joo, jätetään tää tähän ja ensi kerralla vedetään, mitähän me vedetään. Katsotaan, sanoi lääkäri. Joo, Enemy Within on seuraava. Sieltä onkin saatu kaikki. Mitä tässä piti tehdä? En muista. Mut joo, toi vedetään ensi kerralla ja katsotaan mitä siellä tulloa tapahtuu. Ai niin, se on se yksi tehtävä. No jees. Mut joo, jätetään tätä tähän ja nähdään ensi kerralla. Alright, nähdään sepä ja moro moro.